Roblox-avatari. Ottakaa. Voi perjantai. Niin, tältä se näyttää. Mä tiedän, ettei niin hienolta, mut juu. Katsotaanko paljonko Robux mulla on jäljellä. Sori mun veljestä. Ottakaa, mä haluan nähdä. Ton verran Robuxia mulla on. Ja ootko? Mun nimi näkyy tossa. Mä oon vaihtanut sen, koska ja sitten tietty voi aina kirjoittaa ton nimen, mutta mä oon vaihtanut sen tollaseksi. Mutta juu.